Ääneen luettua Wikipediaa. Surutyö. Surutyö. Tämän artikkelin tai sen osan määritelmä puuttuu tai on huonosti laadittu. Voit auttaa Wikipediaa parantamalla artikkelin määritelmää. Surutyö on henkinen prosessi, jonka ihminen käy läpi jonkin tapahtuman, esimerkiksi läheisen ihmisen kuoleman jälkeen. Saattohoidon aikana niin kuoleva ihminen kuin hänen omaisensa käyvät läpi luopumista ja kokevat surutyön eri vaiheita, mutta omaisen kuoltua voimakkaimmat tunteet tulevat esiin. Voimakas suru voi tulla myös oman lemmikin kuoleman johdosta. Suruun liittyviä vaiheita ovat järkytys tapahtuneesta, voimakkainen tunteiden vaihe, tyhjyyden tunne ja halu mukautua uuteen tilanteeseen. Surutyön etenemisessä voi tapahtua takaiskuja. Sureva henkilö saattaa tuntea itsensä uudelleen epätoivoiseksi, vaikka luuli päässeensä tietyn vaiheen yli.